Ei muuta kuin mennään. Ja siinä Kimi paljasti, että säädöt ovat kohdallaan ja kaikki on valmista Magnikuurin vaativiin mutkiin ja suoriin. Voittoa haetaan ja niin se tietysti on. Yes! How are you today? Fine. Bone chicken, wah-ow! Bone chicken, ah-ow! Bone chicken, ah-ow! Bone chicken, wah-ow! Bone chicken, wah-ow! Bone chicken, wah-ow! Bone chicken, wah-ow! Improved fragrances from Axe, now with added. Soneralla on nyt vain yksi liittymä, minun Sonera. Jokainen voi joustavasti tehdä siitä juuri omanlaisensa. Voit yhdistellä vapaasti puhetta ja tekstiviestejä, paketilla ja ilman. Puhelimen saat käteisellä tai kytkyllä. Voit valita juuri ne palvelut, jotka haluat. Sinä päätät. Et maksa turhasta, et jää mistään paitsi. Näinhän sen olisi aina pitänyt olla. Minun Sonera. Juuri sellainen liittymä kuin sinä haluat. Uudet kätevät korkilliset meukattipillijuomat. Lisätty kalsiumia ja C-vitamiinia. Kun pystyt liikkumaan vapaasti, pystyt myös käyttämään mielikuvitustasi. Missään muussa vaipassa ei ole parempaa istuvuutta kuin Pampers Easy Upissa. Ne ovat kuin oikeat alushousut, joten voit liikkua vapaasti, mihin mielikuvituksesi sinut viekin. Anna Pampers Easy Upin päästää mielikuvitus valloilleen. Valttaa hirsipinnat säänkestäviksi Valtti Color puunsuojalla. Se sopii suomalaiseen maisemaan. Maala maailmasi. Nuku vain. Kyllä minä menen. Ariel Soft sisältää luonnollista huuhteluainetta. Pyykistäsi tulee sekä puhdasta että ihanan pehmeää. Ariel Soft. Niin puhdasta. Niin pehmeää. Meillä syödään aina tuoretta. Loppuviikolla tarjoamme. Kesäkurpitsa. Munakoiso. Pirkkanektariinit. Kilon rasia. Mitä tänään syötäisiin? Ja tästä johtuen yrityksemme viimeisin kvartaali on nettotulokseltaan historian paras. Positiivisia tulosodotuksia jatkossakin siivittää Nasdaqin viimeaikainen piristyminen. Tässä tilanteessa voikin levollisin mielin hallituksen entisen puheenjohtajan ominaisuudessa luovuttaa yhtiön koko osakekannan ja hallinnan sinulle eka. Yhtiö on sinun. Nasdaq, ulos. On se yrittäjän elämä hienoa. Kerro meille kuinka hienoa. Sampo-pankki kutsuu kaikki mukaan suureen suomalaiseen yrittäjätutkimukseen. Voit voittaa kylpyläviikonlopun. Sampo-pankki.fi. Muhkea ja kuohkea uutuusmaku. Vaasan muhku. Ruisvehnä. Kännyköiden keisari ja 3G-pakettien titaani nyt Saunalahdelta. Totaali kakkosessa Nokian mahtava kommunikaattori. Puhelut, videopuhelut, tekstarit, multimediaviestit ja mobiililaajakaista samalla kuukausimaksulla. Saunalahti.fi. Kuvittele maailma, jossa saat pehmeän ihon ja silkensileät säädöt vaivattomasti suihkussa. Uusi Natusan Shower and Shave on mietoja kosteuttava suihkusaippua, joka tekee ihosi ihanan pehmeäksi ja helpottaa ihokarvojen ajoa. Natusanilta. Kymi.fi. Se on nyt Ela. Ei ku Ale. Tere! Nyt mä esittelen teille Valttia. Ylevät ravintelit. Makuisat kotletit. Lärvit ja krobat saneeraus. Joko sä olet tämä nähnyt?
meidä Tallink hotellissa elastiset pomppulinnat. Tere tulemast! Tallink ja Baltia odottava! Varsinkin sinu! Myyrmannissa on nyt Ela. Eiku, Ale. Lauantai-leffoja tällä viikolla. Amerikkalaiselle HBO-kanavalle valmistunut urheiludraama nuorista baseball-tähdistä. Ennätysjahti. Illan toisessa elokuvassa John McClane kohtaa lentokenttää terrorisoivat palkkasoturit. Renny Harlinin Die Hard 2. Lauantaina